Morjesta vaan kaikille. Viikon vaellus tänne Urho Kekkosen kansallispuistoon on justiin alkanut ja tuossa mun takana virtaa Kiertämäjoki. Lähi hetki sitten tuolta Raja-Joosepin lähtöpaikalta ja siitä Luttojoen yli tuli Riippusiltaa pitkin ylite ja on nyt tässä vähän matkaa kulkenut sitten kohti Alempi-Kiertämäjärveä. Tänään olisi tarkoitus kävellä johonkin tuonne Alempi- ja Ylempi-Kiertämäjärven välimaastoon yöksi. Ja ei ole sen tarkempaa suunnitelmaa, että meni näin iltaan tämä lähtö ja vähän viime yönä huonosti junassa ja bussissa sitten nukkunut, että mennään sen matkaa mitä jaksaa ja ei oteta siitä ressiä. Pitemmittä puheitta tervetuloa mukaan reissuun. Tämä onkin ensimmäinen vaellus Rinkkaselässä sitten sen syksy UKK-vaelluksen jälkeen. Tuosta keväältä peruuntui multa se ensimmäinen vaellus, mikä oli tarkoitus tehdä. Niin sitä ei sitten tullutkaan. Syksyllä silloin kun kävin tuolla UKK:ssa, mä linkkaan tohon sen videon, jos et oo sitä kattonut. Katoppa sekin vielä. Syksyllä sen jälkeen kävin vaan sitten jonkun yhden yön retken siinä tekemässä, mutta sittenhän se oli tuo retkeilykin vähän tauolla mulla siinä. Tai ei se tauolla ollut, mutta ei ehtinyt. Kaikenlaisia erilaisia tekosyitä oli. Jäi vähille. Sitten oli se Salamajärven hiihtoretki pari päivää, kun mä olin se oli, mutta nyt keväälläkään ei oo sitten ollut muuta kuin se, kävi se meidän Astridin kanssa siellä Porkkalan niemessä, se yhden. Tuosta olikin aika mukava lähteä tuolta Raja-Joosepin lähtöpaikasta tällaista metsäistä maastoa kulkemaan eteenpäin. Tuollaisessa metsäisessä maisemassa sai hyvin jäsenneltyä ajatuksia ja vähän valmistauduttua tähän vaellukseen itse, ennen kuin sitten tulee tonne tunturialueelle, missä sitten alkaa olla vähän eeppisempää maisemaa. Niin tämä olikin oikein mukava tästä metsäistä maisemaa kulkea. Välillä pysähtyä tuohon järvenrantaan vaan katselemaan tätä maisemaa ja nauttia tästä rauhallisesta hiljaisuudesta, joka täällä on, kun ei ole ketään muuta täällä. Onkohan sinne joku vanha sauna tai semmonen? Kurkkasin sisälle, niin näyttäisi tuossa joku kiuas olla, mutta oli niin paljon ötiköitä, että äkkiä ovi kiinni. Mä tulin tämmöiselle karhupalo tulipaikalle, ei näy kartassa mulla ainakaan tätä, mutta täytyy nyt ainakin pikkusen haukata jotakin ja katsoa, että minkälaisia telttapaikkavaihtoehtoja tässä olisi. Kello tulee 7 ja vähän nälkä on ja vähän väsyttää ja näin poispäin. 6 kilometriä mä oon vasta kävellyt, että sen puoleen ei haittaisi vaikka vielä pikkusen kävelistä. Katsotaan. Siinä on aika mahtava tommonen puujuurakko ja on ollut varmaan aika kauan tossa. Puu kaatunut tonne ja siitä nousee noita juuria tonne. Upeita luonnon taidetta. Toppa, täällähän tulipaikka. Mikäs tuo? Hangasojan tulipaikka. Tähän mä laitan leisin. Mä etin teltan jostakin. Teltan mä en tiedä missä se on, mutta teltalle etin paikan. Justiin nappasin kartan kätteen, että rupean katsomaan missä mä oon. Huomasin tän tulipaikan tuosta. Kello tulee 9. Huomenta. Se olisi ensimmäinen yö takana tälle UKK:ssa.
melkoista pyörimistä oli ja heräili varmaan niin tunnin 2 välein. Se oli oma riski. Mä meni bokserit jalassa vaan tuonne vakuukossiin. Ja ajattelin, että kai sitä pärjää. Mutta viileä oli. Ei ollut kylmä, mutta vähän turhan viileä. Ehkä kuitenkin oli. Ja se on aina tuo ensimmäinen yö on vähän tuommoinen. Ei sitä tuu sitä nukkumista mitään pakka väsyyttä. Kovasti illalla haaveille, että mä nukun 12 tuntia. Ei puhettakaan. 6-7 tuntia. Se oli varmaan 7.54 nyt kello. Se oli 7:30 aikaa kun mä nousin sitten. Mutta ainakin 1, 3, 4 ja 5 on kattonut kello. Ja ensimmäiset puurovedekin meni tonne. Ensimmäiset puurovedekin kaatui tonne kenttään. Onneksi oli puro vieressä. No joo, sinnepä jää ensimmäinen leiripaikka Hangasojaan. Lähden tästä kävelee eteenpäin. Kohta pitäisi tulla poroaita tuossa siinä ylempi Kiertämäjärven kohdalla, niin siinä tai pikkusen ennen pitäisi päästä joesta yli. Sitten mä lähden siitä Kapuan tonne Peura-ampumapäätä kohti. Sieltä sitten jostain Maalpuriojan seutuvilta kiertele ja siitä edelleen Anteri mukaan illaksi saunomaan. Täällä ei ole satanut, niin huomaa kyllä, että vedet on tosi matalalla. Näytti tosi helpolta toi ylitys tossa, mutta se ei itse asiassa oikeesti ollut sitä. Oli todella paksussa semmoisessa liejussa nuo liukkaita nuo kivet ja heilu niistä. Ja sitten oli vettä kuitenkin niin yli puolen saappavarrekin tuossa keskivaiheella. Isotkin kivet keinu sillä aika paljon, aika kuumottavalla. Ne oli tosi liukkaita, niin ei meinannut pitoja saada mistä. Tohon suuntaan. Ei oo polkuja tää. Katsotaan mihin päädytään. Hyvinhän se näkyy tuo kompassi vievä sinne mihin pitääkin. Ja mihin oli ajatellut. Vielä olisi jonkun matkaa tuohon huipulle. Todennäköisesti aika pitkästikin, vaan eka huippu näkyy sit sillä takana se oikea huippu. Ei oo pitkään aikaa ollut mitään puroa, missä olisi vettä, että sais vettä lisää. Tässä ruoka tehdään, mutta kun tarvii ton veden kyllä säästää juomavedeksi. En tiedä kuinka kauas pitää mennä ennen kuin saa sitten vettä lisää. Tossa oli yksi aivan kuiva puro. Ei oo pitkään aikaa ollut vettä. Täytyy jotakin snacksia tosta vetästä. Patukkaa tai jotakin. Saa energiaa.
Jees, mä jonkunnäköisen tauon piin tuossa peura-ampumapään päälle. Teki hyvää olla ilman kenkiä. Käytiin sukaakin pois. Ja sillähän on tuolla oikeassakin iso varpaansa rakoala, kun laitoin siihen kanssa sitten rakkolaastari. Jospa se ei siitä pahene. Ainakin heti tuntuu paremmalta. Mä oon tonne Hirvaspäälle menossa, mutta mä en mene tuosta niinku alas, tuon metähalaakin, vaan mä menen täältä ylänköä pitkin täältä puurajan yläpuolella selkeästi pysyn tuolla Matka on varmaan pitempi, mutta varmasti helpompi tuosta mennä. Ja siitä ylös. Mä tuolta peuran ampumapäältä näytin väärää tunturia, mä näytin tuota ja se on Kuikkapäin. Tämä on Hirvaspäin, sinne mä oon matkalla. Kävi tuolla ylempänä, kun lähdin tätä Hirvaspään rinnettä alas, niin rupesin laittamaan kameraa kaulaan, niin tipahti siitä ja linssi eellä suoraan tonne kivikkoon ja naarmu tuossa keskellä linssiä. Että en nyt tästä näe, että miten se tuohon kuvaan tulee, mutta saa nähdä miten paljon se vaikuttaa siihen. Hirviän jyrkkä on tämä alasmeno tästä, kauhia paine polvissa. Vielä olisi jonkun verran matkaa. Löytyyhän se passelipaikka ruoanlaittoon. Puron keskeltä. Ei oo vesi kaukana. Joo. Kiehottaa vesi ja sitten Real Turmetin pulletporkki riisin kanssa. Kyllä vaan ruoka maistuu hyvältä. Tosiaan kotona perjantaina viimeksi syönyt puolen päivän hujakolla niin ruokaa. Juna- ja pussimatka aikana siinä niin jotakin sämpylää ja kahvia vaan. Ja. Sitten Ilvaalosta kaupasta otin vaan paistopisteeltä muutaman Karjalan piirakan. Muuten on sitten täällä maastossa syönyt vaan noita snackseja ja leipä. Niitä kuivia ruisnappeja. Kun oottelin, että tämä valmistuu, niin kattelin karttaa tuohon Anterin mukaan, että suorinta reittiä tosta jos oikaisee niin joku 2 kilometriä, 3 kilometriä maksimissa matkaa, mutta täytyy katsoa ihan niin kuin olisin jostain lukenut, että tässä tämä on vissiin Maalpurioja nyt tästä eteenpäin nimeltä, että Maalpuriojalla olisi jossain joku vesiputoukset, joku ihan hienokki. Niin kyllä mä ne haluan käydä sitten katsoa, jos siellä oikeasti on jotakin semmosia. Vähän sillä mä niin lähdin tähän reitille. Toinen sitten se, että tiesi, että tämä on vähän hiljaisempi. Ei ole ihmisiä niin kuin tuolla Anterin mukaan pyöräreitillä. Mistä mä näin, onko sielläkään ketään, mutta sieltä ne suuri osa tietääkseni menee. Rovapää tunturi näkyy siinä. Ollut tosi raskas päivä tämä tänään. Mä en oo kävellyt ehkä jonkun 12 kilometriä ton kepsin mukaan. Tosi mä sitä pikkusen epäilen sitä lukemaan, mutta joka tapauksessa. Mutta mä oon kiivennyt 2 tunturille sinne peura-ampumapäälle ja sitten tuohon Hirvaspäälle ja sitä ennen sitten sinne sillä ihan umpimettässä
nousin siellä männikössä ja suolasta sinne vaaralle päin. Muistan nyt mikä se on nimeltään. Ja sitten sitä aamun ylemmälle Kiertämäjärvelle kun kävelin, niin sitä lukuun ottamatta kaikki muu on ollut polutonta. Ja aika raskasta ollut kulkea tää paikka paiko. Niin on vetänyt kyllä mehut sitten kun oli niin huono se viime yö. Niin on ollut todella raskas päivä. Kilometreihin nähdään varsin. Siinä ne nyt on. Maalpuriojan vesiputoukset parhaimmillaan. Minä en tuon kummosempia täältä löytänyt. Siinä on se Rovapäätunturi taas. Päivällä kuvasin toiselta puolelta sitä. Tuli äsken tähän Anterin mukaan ja täällä on vaan 2 muuta jotain ulkomaalaista vaeltajaa. Ja näytti olevan tuossa tuvassa yöt. Niin, mä menen lämmittää nyt saunaa, ne ei ilmeisesti käy. Täällä ei ole ketään muuta. No muuta kuin saunatulille ja kylpemään. Siinä on Anterin mukaan sauna. Tossa suurin piirtein. Normaali veden syvyyden aika on 4 metriä, 3-4 metriä vettä, että pystyy hyppimään tosta kiveltä sinne. En tiedä paljonko on nyt. En aio kyllä hypätä. Talvi oli kylmä, Sergei siellä lunta lapioi. Sergei raukalla kävi huono tuuri, uusi tuuli, uutta lunta toi. Oi oi. Joo niin, sitä on liikkeelle päästy. Nyt sitä on liikkeelle päästy, päivän numero 3. Oli tuossa Anterin mukkassa sen verran taas väkiä, että niin siinä tuvalla, ettei sitä tupaa tullut kuvattua, sitä ei viittinyt kuvata sitä. Tänään pitäisi ohjelmassa olla sitten vongoiva räystäs. Mitä tonne suuntaan niin ollaan lähdössä ylipäätään kulkemaan, niin vongoiva räystäs on se numero 1. Sitten tietenkin Tahvon tupa ja sauna siellä illalla.
Joo, tuli lähettyä pois tuosta mönkkäriuralta, mikä menee sinne Hammaskuruun tuosta. Ja tästä pitäisi kohta lähteä menemään noiden tuntureiden välistä menevä oja tai puro, joki, mikä se on, tuonne Siljäselän suuntaan. Niin mä tulin tähän joen varteen, kun se menee vähän kauempana tuosta tiestä, niin ettei kävele ohi. Sitä ei pitäisi enää olla kuin pikkurääpäsy. Ja mukavahan tässä on kulkea tuo Anterijoen vartta pitkin. Siinä on joskus iät ajat sitten ollut nuotiokehä. Ihan sammaloitunut jo toi pohja. Saas nähdä minkälainen ryteilikko se on tämä ojanvarsi mennä, puronvarsi mennä tänne eteenpäin. Mä nousin tuolta puronvarresta muutaman 10 metriä ylemmäs tänne metsään kävelee, niin huomattavasti helpompi kävellä ja on myös huomattavasti viileämpi, kun aurinko ei paista tänne suoraan. No joo, nyt ollaan Siljäselän huipulla. Erikoisia nuo ihan vitivalkoiset kivet tuossa kivikasa päällimmäisenä. Joo, pidin pienen tauon tuossa, lepputtelin jalkoja ja semmoista. Se olikin vasta Lokan allen muurivaara. Ei ollut vielä Siljäselkä. Siljäselkä on tuossa vähän eessäpäin. Pirun portti näkyy tuossa eessä. Ja tuossa näkyy Reututunturi. Ja tuolla Kielitunturi. Tuossa on tuo Siljäselän huippu takana. Melko lailla tuulee ja mun pakko jatkaa matkaa tonne Vongoivalle, kun mennyt aikaa melko paljon tässä. Kello on vasta ei mitään vasta, kun kello on jo 3 ja mä oon vasta täällä. Tästä on kaiketi yli 10 kilometriä vielä matkaa tonne Tahvontuvalle. Niin se on ilta pitkällä, ennen kuin ollaan perille. Taas mennään tosta alas ja sitten kohta tonne ylös Vongaivalle. Sitä täytyy vielä harkita, että jaksaako kiivetä sinne vai menisikö satulasta vaan suoraan Vongoivan räystäälle. Tuossa olisi etuvasemmalla tuo
vongoiva, mutta kyllä nyt on päätös tehty, että mä en vongoivalle kiipiä. Mä menen tosta satulasta sitten vongoivan räystäälle, sinne mä oon menossa joka tapauksessa. Mutta niin, mulla on semmonen ongelma, että vettä on 3 desiä suurin piirtein. Ei ihan muutama kilometri ole kyllä saatavilla mitään todennäköistä. Joo, sehän loppu akkuveli. Olin tuosta vedestä vissiin selittämässä, että jos sen kanssa nyt hätää tulee, niin kyllä mä sitten joudun mennä alas, mutta alas hakemaan sitä, mutta ne purot on niin kuivia täällä, että ne on vaan tuolla alhaalla ne isommat purot ja joet, joissa vettä löytyy. Niin. Mutta hyvin tässä pärjätään. On se vain julman kokoinen mäki tuokin. Vongoiva. Ehkä me joskus vielä tavataan. Ottaa tämmönen Dexali omenanmakuinen energiakeeli. Puoli kilometriä on vongoivan räystää huipulle. Mä näen toki kivikashan tohon kartasta, katsoa äsken, että puoli kilsaa. Sitten pääsee alaspäin. Mä olisin voinut nukahtaa tohon kivelmässä. Mä väsyttää aivan julmetusta. En jaksa edes ajatella, että paljonko matkaa Tahlon tuvalle. Kyllä se sieltä tulee. Askel kerran. Sitten sauna. Alkaahan tuo väkisikin naurattaa, kun vongoivan räyställe kiipiämässä ja tietää, että se on hieno paikka. Pääsee itse näkemään sen. Tätä varten mä oon tänne lähtenyt vaelta. Mä oon perillä siellä ihan justi. Ai että. Unohtuu nälkä ja väsy ja jano siinä. Kohta näkee omin silmiset. Mikä on se mieletön maisema, mikä tuolta aukeaa. Ai. Ei älytön mikään paikka tätä. Aivan käsittämätön. Vaikka olisi kuin monta videota nähnyt tästä paikasta. Kyllä tämä pitää itselleen. Kaikki ne tunturit, mitä on kiivennyt ylös tuolta. Ilman vettä monta tuntia. Tuolla näkyy vettä virtaa muutaman kilometrin päässä puroon. Ihan älytön. Ei tätä pysty sanoa kuvailemaan. Ei siellä näy kuin mettää ja tuntureita, mutta ei mitään kuulu.
Ei uskaltanut mennä tonne ihan nokkaan seiso. Jäljistä näkyy, että monet on käynyt, mutta itse ei usko. Nyt löytyi vettä jo äsketystä. Ja jo kielikin talkkeen kiinni. Oli aivan suukuilla. Niin. Tästä näin kun mä tuun metän läpi kävelen. Pitäis tulla se polku vastaan, joka vie sitten tulee hammaskurun suunnasta tonne Tahvon tuvalle. Kapattelen siitä sitten tuvalle. Huomenna sitten siitä hammaskurun käpöttelen. Eleitäänpäs nyt tämä päivä ensin. Vanha poroaita menee siinä. Sä vongoiva männikö sä kävele kohti Tahvon. Niin on kyllä komiaa vanhaa mäntymetsää tämä. On mahtavaa. Ilta alkaa viileinen, kello on 8. Vielä on pari kilsaa matkaa tuolla. Missähän mä oon? Joutuu kyllä ekaan kerran kysymään tuon kysymyksen. Kepsin mukaan mä oisin jo polulla. Minun mielestä minä en vielä oo. En minä kyllä oo polulla. Kepsi väittää toisen 60 metriä ohi, mutta tuolla on vaan tuo rotko tuolla ohi. Täytyy lähteä kävellen tuonne päin, katsoa, että mihin sitä tulee. Löytyyhän se polku. Tää ei vaan näkynyt tuolla paikotelle oikeastaan yhtään, missä mä kävelen. No niin, tämä pitäisi viedä minut Tahvon tuvalle. Näin hyvin näkyy tuo polku välillä. Ui. Joo, mä eksyin ihan oikeasti. Oli vähän aikaa eksyksissä tossa. Puoli tuntia ehkä tuhurantui aika. Ja kepsin takia eksy. En tiedä miksi se näkyy noin sumiasti tuolla. Kepsin takia eksyi, kun se ei saanut ilmeisesti signaalia satelliittiin. Mä olin niinku polulla. Ja sitten kepsi, tai niinku lähellä polkua oli. Kepsi sanoi, että ei, että sä oot 100 metrin päässä polusta, niinku sivusuunnassa. No mähän lähdin sitä kepsiä etsiä, tai kepsin jälkiä. Ja sitten mä löysin sen polun, mitä mä tuossa kuvasinkin. Että onpa onneton polku. No mä jatkoin eteenpäin. Niin tuli tämä oikea polku. Mutta sitten kepsi sanoi, että jotta sä taas 200 metriä sivupolusta. No eihän se mitään, että mä lähdin kepsillä sitten seuraamaan, mutta ei se oikein osannut kertoa mulle mitään. Mä löin kepsin taskuun tai puhelimen taskuun, mistä mä sitä kepsin karttaa katsoin. Lähdin kävellen tätä polkua kohti ja voin olla melko varma, että olen ihan just Tahvon tuvalla. Ja mä olin tosiaan ennen sitä, ennen kuin mä olin eksyin, niin mä olin tullut jo pitkä aikaa, kato, niinkö suuntavaisto mukaan. Ihan oikeaan suuntaan. Sitten mä ajattelin, että mäpäs kepsistä katsoin, että onko mä lähelläkään oikein. Niin kepsi erehtyi. Joo, saunassa on nyt valakia ja käydä laittaa teltta sillä välin pystyyn. Kun se lämpiää. Täällä on jossakin jo joku yötä, kun täällä on kamppeita on tossa. Sauna oli sammunut ja jäähtynyt. Täytyy mennä tonne ylös kattoon telttapaikkaa.
Onpahan ollut päivä, ei kerta kaikkiaan. En nyt näe tästä paljon kuin kello. No, kello on 10, vähän 10 yli 10. Onko 11 tuntia ollut liikenteessä tuossa? Pikkusen vai? Aivan älyt. Vettä sai silloin sieltä ennen kuin Siljäselälle lähin nousi, niin silloin sai vettä. Ja sitten tuli se Siljäselä yli sinne ja sieltä alas sitten siihen nimettömille tuntureille, mikä oli siinä Siljäselän ja Vongoivan välissä. Sitten Vongoivan räystäälle. Vongoivan räystäälle kun tuli alas sinne niitä ojia kolusi sieltä, että mistä löytyy vettä. Ja sitten lopulta löytyi se mehkäpuro, joka laskee itse asiassa varmaan tähän Tahvontuvalle suoraan. Niin se oli joskus 7 aikoihin. 6-7 aikaa kun sai vettä. Ja yhden hujakoilla suurin piirtein edellisen kerran. Kieli jäi jo kiinni tuonne kitalakkeen ja huulet yhteen. Oli aivan niin kuin neste, joka Kajamailla, jos ei ollut jo. Nyt laitoin uudestaan tuonne semmosen Dexalin nesteytystabletin, että pakko saada imeytyä nestettä nyt. Ja tässä on yksi toinen vaeltaja Antse Tahvontuvalla. Nukkuu tuolla ylhäällä rankisen alla ja laittoi itse teltta sinne vähän syrjään. Tosi hyviä telttapaikkoja on muuten täällä Tahvontuvalla aivan viimeisen päälle, niin isollekin telttalle, mikä mulla on. Ja no sitten oli se eksyminen tuohon. Mulla oli suuntavaista, kyllä oli niin sellainen, että mihin päin pitää mennä. Mä olin pitkään jo tullut suuntavaista mukaan. Sitten tuli vaan jotenkin semmonen tunne, että katsotaanpa kepsistä, että missä on. Sehän lähti viemään mua ihan mihin sattui semmonen signaali. Oi joo. Nyt on sauna lämpiämässä tuossa. Pääsen pesulle ja tehdään niin paljon vaatetta päälle ensin, että ei varmasti paleile. Suoraan saunasta kun menee nukkumaan. Se voi aika lähelle nollaa laskea kuitenkin yöllä. Se viime yönä oli vissiin 2,5 astetta vaan lämmöä. Joo, huomenna. Olisi 4. lähdössä käyntiin. Uuron keitto. Mä en tainnut aikaisemmin sanoa, että mä hommasin tuommoisen Primuksen pienemmän keittimen ja sitten titaanikattila tälle reissulle. Sai aika paljon painoa tuosta rinkasta pois, kun mulla oli sit rangia ennen. Tällä kokoonpanolla 763 grammaa putos paino pelkästään niin tuon keittovehkeiden osalta. Se on aika paljon se. On kyllä osoittautunut hyväksi sekä keiti että toi kattila. 1,1 litrainen on tuo. Mahtuu ihan hyvin yhdelle keittelemään sitä. Sitten kun tämä on sangallinen, niin sen saa nuotiollekin hyvin.
No niin, nyt sitä on valmiina jatkamaan matkaa, mutta laitetaan vielä kotijoukoille viesti tuosta, että on lähdössä matkaan. Jos jotakin sattuu, niin tietävät, mistä se lähetetään. Ei jos saa tuolla lähettää sitä. Nui. Nui. Nyt on valmis. Heido. Vähän meinaa polveen sattua. Tuohon. Onko tuo nyt oikea polvi? Kun se en tiedä tuohon ulkosyrjään. Tänä aamuna tuossa melko jyrkkiä nuo mäet tuossa Tahvon tuvalla. Leiripaikalta sinne tuvalle laskeutuessa ja noustessa. Vihilas muutaman kerran aika ilkeästi ja sitten tässä polulla kanssa. Niin saa nähdä. Silloin ekana päivänä heti kun mä lähdin liikenteeseen, niin laittais kameraa vähän kauemmaksi. Ekana päivänä kun lähdin liikenteeseen, niin silloin oli vasen nilkka oli kipeä. Sitten siinä ekan päivän iltana ja toisena päivänä niin toi vasen polvi kipeytyi ja mä jo ajattelin, että ei vitsi, että joutuuko kääntyä kohta takaisin. Ja nepä meni ohi. Mä oon joka aamu. Tänä aamu oli muuten eka koin joutunut ottaa särkylääkettä, ollut niin kauheasti pääkipiä. Tää on vähän tämmöistä köpöttelyä tää meno tänne. Sen verran noihin varpaisiinkin sattuu. Sillä tuolla on kahdessa varpaassa rakko ja tuolla on yhdessä. Niissä on kyllä rakkolaastari. Kyllä se hiertäminen vähän niihin sattuu. Ei ne pahentunut oo enää siitä, mitä ne oli silloin kun laitoin laastarit. Joka askeleella jonkun verran sattuu, ylämäessä vähän enempi ja alamäessä. Eipä tuo autoko lompsutella eteenpäin. Olisi mielenkiintoista tietää tuo tarina, miten se on tänne päätynyt. Ei tässä missään lähellä näy mitään niin semmosia raunioitakaan, että täällä olisi ollut mitään tupaa tai mökkiä missään. Sen verran oli jyrkkä mäki tulla alas, että ylöspäin mennessä varmaan joutuu laittaa nelivedon päälle. Hetki sitten tuli tähän siulla ruoktu autiotuvalle. Ruokavesi tuossa kiehumassa. Syökä sen ruuan ja jatkan matkaa. Tämmöistä polkua minä tällä Jaurujoen varressa taapelen. Hetki sitten lähdin tuolta, oliko ton Siulaojan sen varresta tänne Vuomapään rinnettä nousee vähän ylöspäin. Ehkä tuohon puurajaan johonkin nousee. Se onkin kohta jo saavutettu. Mulla on kompassissa suunta. Se on tuossa suunnassa, mihin ne nää osoittaa, niin on kompassin suunta. Niin siitä me välillä vaan vähän väistää koivuja. Joo. Kohti Hammaskurun tupaa. Polvikipukin tuossa vähän hellitti, nyt se uskaltaa jo sanoa. Kyllä se tuntuu tuossa, mutta pystyy kävelemään kohtuun normaalisti. Kyllä tämä tästä vielä iloksi muuttuu. Joo, mä tässä hetken Hammaskurun tuvalla on ollut lepäily ja tuli siihen tulokseen, että mä lopetan tämän päivän vaelluksen tähän.
5 kilometriä olisi vielä kärppäpäälle matkaa, mihin oli suunnitellut. On jalat niin paskana, että kello on 5. Mä jään tähän ja mä saan pitkän levon tähän. Huomenna sitten vaan vähän enempi, mutta ei se haittaa. Voi pysähtyä luirolla vaikka uimossa, jos siltä tuntuu. Tarkoitus jatkaa siis Luirojärvestä vielä ohi sitten huomenna. Voi melkein juoksella. Oi mahdoton. Italian pataa ruokana. Jauheliha oli itse kuivattu ja kaupan valmispussista sitten. Vuosi sitten heinä-elokuussa kuivattu tuo jauheliha ja huoneen lämmössä säilyttänyt minikrippussissa. Ei ole miksikään mennyt. Joo, se ei kello ole vasta kun 6:30 illalla, mutta kyllä mä rupean yöpuulle jo vähitellen. Pitkät unet koitan saada. Täällä ei ole ketään muuta täällä Hammaskurussa tällä hetkellä. Kyllähän nyt saattaa illan päälle joku tulla, mutta mä väin nyt niin pitkän levon kuin mahdollista tuonne. Huomenta. Se on vaelluksen 5. päivä valjennut. Puuroveitsinä tulossa. Mä illalla nukaihin pariksi tunniksi tuossa ja sitten ei meinannut sen jälkeen enää uni tulla puolen yön jälkeen, mutta tosi hyvin sain nukuttua kuitenkin nyt ja nyt on tulee ennen kuin lähden tästä liikkeelle, niin kaikkiaan semmonen varmaan 14 tunnin lepo tähän, niin on tullut kyllä hyvään paikkaan ja on tullut kyllä tarpeeseen ja on tuossa huoltanut jalkoja ja niskoja ja kaikkia paikkoja ja nyt sitten saa reippain mielin lähteä tästä kävelee kohti Luiroa, kun saa aamupalan syötyä. Mulla on tuossa kun mä vaellan, niin mulla on 2 merinosukkaa päällekkäin ja sitten villasukka. Ja niin, se hyvä jalkahuoltoon kuuluu, että sukat vaihdetaan aina välillä, niin minä vaihan nämä, jotka on ollut tuossa päällempänä, niin tuohon alle ja toisinpäin vaihdannut. Niin. Nämä on ollut viimeksi päällä nämä sukat, mä laitan nyt nämä alle, niin sittenhän ne on vaihdettu. Eikö vaan? Se on ihan hyvä, niin ei ole se ei ole kuitenkaan ihoa vasten hionnut tuo päällempi sukka, niin se käy ihan hyvin tuolla. Ei onkelmaa. Jotkut on kysellyt tästä, että yksin vaellat tuolla, että miten sitä yksin uskaltaa mennä ja näin poispäin. Niin niitä asioita on joutunut vaan opettelemaan itsekin, että aikanaan kun ensimmäisen yksinvaelluksen tein niin tuonne Hettapallaksi reitille, siellähän ei tarvitse kyllä yksin vaeltaa oikeastaan yhtään, että siellä on väkeä niin paljon, mutta se on tosi helppo paikka aloittaa yksinvaellus näin omakohtaisella kokemuksella, pystyn sanomaan, että jos tekee mieli lähteä yksin vaeltamaan, niin lähde Hettapallakselle, koska siellä ensinnäkin se eksymisen mahdollisuus on aika pieni ja sitten siellä niin oikeasti, varsinkin sesonkin aikana, niin ei tarvitse olla yksin. Itse tykkään sitä vapaudesta, mikä yksin vaeltaessa on. Saa kulkea yksin täällä ja nollata ajatuksia. Ja yksin kun täällä liikkuu, niin ihan eri lailla tulee kuitenkin sitten
seurattua luontoa ja maisemia ja keskityttyä siihen luonnosta nauttimiseen, kuin että olisi jonkun kanssa siellä. Vaimo ei ole ollenkaan innostunut näistä pitkistä vaelluksista. Tykkää kyllä lyhyimmällä retkillä käydä. Mutta nämä pitkät vaellukset ei ole semmoinen, että sitä saisi tänne houkuteltua mukaan. Tietenkin jonkun kaverin kanssa voisi lähteäkin. Itse asiassa on nyt lyöty lukkoonkin ajankohta tuohon elokuulle kaverin kanssa. Lähdetään viikonlopuksi todennäköisesti melomaan. Kohde on vielä auki. Tuolla Hietapään huipulla olisi kans mukava joskus käydä. Tällä reissulla ei sinne mennä. Tässä vedestä, mitä silloin otin sieltä tuoreena ja raikkaana, niin pikkusen on semmonen jännä haju, mutta ei kestä ruveta ihmettelemään tää hajuja, vaan niin kuin juu menee. Ei oo varaa valita. Luirojärvi näkyy siellä. Sinne rannalle on menossa lounaalle ja uimaan mahdollisesti. Kyllä teki hyvää käydä uimassa. Ai että. Ja mahtavissa maisemissa vielä. Tai uima, mutta kastautui kuitenkin. Jaksanut jäädä polskiin sinne sen enempi. Tätä tuiskupään reunaa kun nousee ylös, niin hienosti aukeaa näkymät tonne takaisin Sokostille ja Hietapäälle päin. Sokosti vasemmalla ja toinen vasemmalta Hietapää. Kyllä tämä keli on aivan mahdoton. Niin kuumat. Jos vaan niin jatkossa on tämmöistä, että ennuste näyttää, että on täyttä auringonpaistetta ja kuumaa, niin suosiolla vaan lyhyemmäksi reittiä. Tää on ihan älytön vettä tämmöistä reittiä tämmöisellä kelillä. Teltta on sillä pystyssä ja ukko on niin väsynyt, että mä lähden nukkumaan. Hyvää yötä. Joo, se olisi 6. vaelluspäivä ja torstai. No joo, on markkinat. Ranuan torilla. Illamarkkinat kohta.
Jo aikainen aamu, 6:05 vasta kello. Ja on lähdössä liikenteeseen kohti Kotaköngästä. Mulla oli kello soimassa vasta 7, mutta heräsin jo ennen 6. Ja että no sama se on sitten lähteä kävelemään. On kerran hereillä. Ja sillä keino. Mukavasti sain nukuttua yö. Illalla oli vaan melko kuuma, että meni pitkään ennen kuin pystyi sujahtamaan makuupussiin sitten ja oikeesti alkaa nukkumaan. Tänä päivänä pitäisi olla enimmäkseen pilvistä ja ilmeisesti aika kovaakin tuulta jossain vaiheessa. Saas nähdä. Sadetta ei oo kuitenkaan. Sekin on jo paljon, että kun on pilvistä, niin ei oo niin hirveän kuuma, vaikka tosi hiostava keli on nyt kyllä. Aivan älytön. Mutta semmoista. Suuntana on tosiaan Kotaköngäs ja siitä todennäköisesti reittimuutoksella sitten Rautulammille. Alunperinhan mun oli tarkoitus mennä tonne, tuli blackoutti, sinne laavulle, Suomun laavulle. Suomunlatvan laavulle oli tarkoitus mennä. Mutta mä en mene sinne sen takia, että kun mä joudun kiipeän tuntureita yli, mä jaksan kipeille jaloille. Sitä tehdään, niin sinne Rautulammille pääsee alhaalla. Toki sitten sieltä kiilopäälle mä joudun kiipeän niitä tuntureita, mutta se sitten sen ajan murre, että se ei auta. Kokonaan siltä ei voi välttyä kuitenkaan. Hyttyset oli lisääntynyt yöaikana aivan julmettomasti. Kun ihan kunnolla suihkii ohovia äsken. Täällä jotenkin sietää olla. Kyllä nyt tällä reissulla käynyt selväksi, että nämä kumisaappaat ei ainakaan minun jaloille niin sovellu vaellukseen. Joutuu kenkäpuolta miettimään uudestaan ennen seuraavaa pitkää vaellusta. Ei näillä ei yksinkertaisesti pysty, että on niin jalat rakoilla. Ja kuitenkin niin ainahan voi rakkoja tulla, mutta ei niitä nyt 10 tai toistakymmentä kuulu tulla. Silloin jossain joku vika. Se nyt on vähän varjostanut tätä viilistä täällä, mutta mukavaa on silti ollut, sitä ei voi sanoa, mutta sitten kun on koivet ollut kipiänä nyt, varsinkin eilen ja tänään, niin tekee vaan mieli päästä pois täältä. Mutta tosi kivaa on ollut, sitä ei voi kieltää. Hienoja maisemia ja rauhallista, hiljasta saanut siitä nauttia. Tosi monimuotoisesta luonnosta. Iso teeri pöllähti ilmaan tuosta 15 metrin päästä. Oikein polven tappaja polku. Toivottavasti koko matka tämmöistä. Sieltä tulee näkyviin Rautulammin tuvat. Joo, mä lähdin liikenteeseen tosta Rautulammilta kohti Kiilopäätä. Lähdin tästä ja heti nousin tohon Raututunturiin. Nousen heti tosta kun lähdin tosta tuvalta. Se vähän riipasi vettäkin tossa. Tilasi sääennusteen sitten ja ennusti tosiaan tähän iltapäivään pikkusen sateellis, mutta ei mitään hirveitä. Mä nyt varustaudun kuitenkin sillä, että rinkkaan sadesuojassa ja kamerankin saa sitten äkkiä sateen suojaa, jos rupeaa oikeasti vettä tulemaan. Se on tämän vaelluksen viimeinen patukka ja viimeinen tauko ja sitten tämä vaellus on ohi. No niin, tämä vaellus on nyt päättymässä ja kävelen viimeiset
kilometrit tuohon Kiilopäälle ja mulla on sinne huone varattuna ja menen sitten syömään poropurkeria, saunaa ja parantelemaan haavoja sinne. Oikeastaan jo eilen aamuna rupesin vähän miettimään, että kävelen tänään loppuun asti tämän, että jalat oli sen verran kipeät, että jos vaan suinkin kestää, että latisti fiilistä kuitenkin niin paljon se, että jalat on kipeät ja polvi ei kestä. Sitä meni se paras hohto sitten ja halus vaan sitten äkkiä pois täältä. No sen takia sitten eilen ja tänään tulee yli 20 kilometrin päivät. Eilen oli joku 22 kilometriä ja tänään tulee ainakin saman verran. Voi tulla vähän enempikin. Ja se on kipeillä jaloilla aika hirviän paljon, muutakin paljon. Mutta ei siinä mitään. Tänne asti on selvitty ja Tahvontuvalla kuitenkin rupesi noin 50 kilometrin päässä Kiilopäästä niin jalka oireilee, että se on hyvällä mallilla, kun ollaan jo alamäkeen menossa, sitten loppuhan menee vaikka kierimällä sitten, mutta haluan kiittää kyllä vaimoa siitä, että pääsin lähtemään tämmöiselle yli viikon reissulle tänne Lappiin vaelta, että se ei ole ihan itsestäänselvä asia välttämättä. Oikein paljon kiitoksia Kultsille kotiin. Ja kiitoksia kaikille videon katsojille ja kanavan tilaajille. Ja mikäli tykkäsit videosta, niin paina sinne peukkua ja jätä jotakin kommenttia. Mikäli haluat tukea tätä kanavaa, niin se onnistuu helposti ja ilmaiseksi. Tilaa tämän kanavan. Ei muuta kuin kiitoksia ja näkemiin.